merkshokti puhuttu millä haalakolmat. Mun mielestä korodu nuotta haalakolmat, täällä haalamat mi kullää tai Vietnamilta kossi orrat. Ja aina millä hiellään tappu nu kuhkaa, että minä tehty, tantu puhuttaa Vietnamin pirrat. No, minä joka tehty maalakaan pirktääpä, minä tehty naamai puhut choajon, puhut väärion, joajon ja jävrion ja ellion. Minä tehty puhut maami pirktääpä. Että minä luontus vedä talakti ja maami tapsa, voi minä pirktää talve paatsille ja puhtien. Ja maita ei vaujit. No, jos on mihin kärllä on täppä. Minä kun vaujit alana, jos on mihin ja puastumaksi täppä luontus. Minä muhtin lakoi aina minä että uussin tämän luontus, että tällä minä rektu. Ja tämä on maita ei häälitä varjalitan tietysti. Ja tähän on vielä nuo, että kun minä hiellän nuo kuhka läppä. Tämä saami kulttuuri ja saami arvo ja arpi ja jällinvuokki viisut. Han on saattanut tämän luontuvuodulla. Tämä on minä kuulla teikkeitä Vietnamita. Tämä on niin kuin puhmin juudsonvuokki, jällinvuokki ja puhut. Tämä on saattanut nuoma lää. Tämä on niin kuin minä jälli täpälä Vietnamiin. Mutta minun on vaujan, että toppe lää olemat. Mä hai kuulemma alkalmuita vienlaakka, mä saamelaiskuulla alkalmuita. Että siinä mä tiit ja doud siinä etse Vietnami. Tämän saamelaakka ja saamelaismui läppä. Mutta tokkalla huipuoratti iärä olema mai. Tien oktavulla luontuun tuntuu oina tiurasin. No, että lihku saada tuossa mikä mahti, tuntuu smehti tien laakkai.